Yes. KPV VPS-ottelu Kipparihallissa on päättynyt vaasalaisten voittoon lukemin 2-1. Aleksi Tarvonen, komia maalia aika nälkästi haettiin sen jälkeenkin. Mielipide palloveikkojen tämänpäiväistä esityksestä? No joo, ensinnäkin viime peli jos vertaa, niin ehdottomasti suuntaan eteenpäin. Et tietysti ensisijainen fiilis on, kun hävitään, niin on pettynyt, mutta pitää yrittää ottaa niitä positiivisia asioita. Ja mun mielestä niin kuin pelillisesti me pelattiin ajoittain tosi hyvin. Luotiin tosi paljon maalipaikkoja, ehkä itse siinä etunenässä hukkailin ainakin muutaman. Niin, jos niistä olisi tehnyt, niin sitten voisi olla niin kuin eri fiilis. Mutta, niin, vähän kaksijakoiset fiilikset. Pettynyt nyt päällimmäisiin. Kiitos Aleksi, näillä pärjää. Kiitti. Onnittelut voitosta VPS:n päävalmentaja Christian Sund. Tiukka peli takana. Kerrotko vähän risuja ja ruusuja VPS:n pelistä? No, hyvä tässä pelissä, että haettiin voitto. Että näitä voittoja ei ole tullut hirveästi tämä viimeinen puoli vuotta. Että nyt tuntuu hyvältä pelaajan puolesta, että vaikka pelillisesti KPV oli niin kuin niskan päälle tänään, totta kai ne on niiden kotiluola ja näin, mutta silti me pystyttiin hyvin olla pelissä mukaan koko ajan, että vaikka ne loi tilanteita, kyllä meilläkin on hyviä niin kuin vastahyökkäystilanteita, olisi vaan pitänyt ehkä se viimeinen syöttö olla tarkempi ja parempi. Kokkolalaisia kiinnosti kovasti, missä on Ville Koskimaa. Tahdotko vastata tähän lyhyesti? Joo, että Villellä on niin kuin nilkkavamma, että se on varmaan 1 tai 2 kuukautta pois. Että tuli viime pelissä SJK:ta vasta heti pelin alussa. Ja kun te tunnette Ville, että se on semmoinen, että se ehkä sanoo heti, että sillä on joku vamma, mutta sitten se näyttää, että se on noin paha sitten, se nilkkavamma. Jes, kiitos. Näillä mennään. Toivotan teille onnea jatkoa. Ja Jani Uotinen, erittäin mielenkiintoinen ottelu takana, jota tuossa vähän alustettiinkin. Tiivistätkö Jani sen vielä omiin sanoin? No, omiin sanoin, meidän pelin alkuhan oli äärimmäisen heikko, varmaan 15 sekuntia pallo pilkulla. Ja sitten vartti pelattu jollain 2-0 tappiolla, mutta siitä huolimatta mun mielestä me ei niistä kahdesta maalista lamaannuttu eikä lannistuttu, vaan pyrittiin toteuttaa niitä juttuja, mitä ollaan harjoiteltu, ja kokonaisuutena pelillisesti, jos mä vertaan siihen Oulu-peliin, niin oli parempi suoritus, paljon ehjempi niin hyökkäys kuin puolustussuuntaan joukkueelta, ja saatiin vielä toisen jakson alkuun maali, jolla mun mielestä sitten päästiin vielä paremmin siihen peliin mukaan, ja siihen ehkä 75 minuuttia asti me jaksettiin, mutta sitten ne loppumaalintekopaikat oli kyllä enemmän ehkä sellaisia erikoistilanteita ja ehkä semmoisia pomppupalloja sun muita, mutta tyytyväinen siihen, että meidän pelillinen juttu oli parempaa tänään verrattuna viime matsiin ja pettynyt tietysti tulokseen, että voitosta pelataan aina, niin lopputulos oli meidän kannalta tänään kyllä huono, mutta siitä on kuitenkin niin kuin hyvä jatkaa sen hyvien positiivisten pelillisten asioiden kehittämistä ja kun me saadaan niitä vielä paremmaksi ja hiottuu meidän puolustuspeliin niin, että saadaan nolla pidettyä omissa, niin ne tuloksetkin varmasti siitä paranee. Suomen Cup jatkuu KPV-osalta ensi lauantaina 8. helmikuuta Pietarsaaressa FF Jaron vieraana. Kiitos.